Päivää leijonat. Saan esitellä Ahto Modular hybridivoimala. Vähän huterolta vaikuttaa. Ja alassa se tuli. Pullu. Mä en missään tapauksessa tässä mukana. Kiitoksia. Tervetuloa kasvuyrityksen rahoituksen hakua käsittelevän videon pariin. Tällä videolla otamme selvää, mitä vaatimuksia yrityksesi on täytettävä, jotta pitsaustilaisuus ei muutu painajaiseksi. Videolla katsomme klippejä Leijonan luola Suomi TV-ohjelmasta ja tulemme oppimaan, mitä ominaisuuksia ohjelman sijoittajat, niin kutsutut leijonat, haluavat nähdä yritykseltä. Leijonan luola Suomi on kotimainen reality-ohjelma, jossa yrittäjät pitsaavat yritystään leijonille. Yrittäjillä on mahdollisuus puhua leijonia mukaan sijoittajaksi yritykseen. Jos yrittäjä ei onnistu vakuuttamaan leijonia, joutuu hän poistumaan tyhjin käsin. Videoa varten on kerätty leijonien kommentteja yrityksistä ja jaettu niitä teemoittain. Näin pyrimme pääsemään leijonien pään sisään. Tiedätkö, Suvi, mikä on kameli? Joo. Se on komitean suunnittelema hevonen. Aha. Minua viehättää se, että tämä ei ole tämmöinen komitean suunnittelema hevonen. Eli tämä ei ole kameli. Tämä on hevonen. Toisinaan leijonien ajatukset ovat liian korkealentoisia ainakin omaan tajuntaan. Kommenteista on kuitenkin löydettävissä myös johdonmukaisuutta niistä ominaisuuksista, joita leijonat haluavat nähdä rahoitusta hakevilta yrityksiltä. Käymme seuraavaksi läpi näitä havaintoja teemoittain jaettuna. Mä en koskaan, milloinkaan, enkä ikinä sijoita pelkkään ideaan. Pitää olla kassavirta. Tässä ei ole sitä. Siitä syystä mä en ole mukana. Kiitos. Leijonat haluavat nähdä yritykseltä liikevaihtoa. Yrityksiä ilman myyntiä on kutsuttu ohjelmassa arpalipuiksi, mikä viittaa siihen, että tuotteen kysynnästä ei ole vielä mitään varmuutta. Kim Väisäselle olemassa oleva kassavirta on yksi hänen sijoitusvaatimuksistaan. Liikevaihdon ohella toinen useasti kysytty tunnusluku oli myyntikate. Ja eli paljon teillä maksaa tuottaa yksi tällainen? 1,03. Paljon nämä maksaa teidän verkkokaupassa? 999. Eli Okei. 10. Hyvä kate. Eli 75% myyntikate. Kyllä. Kuule, mä pidän teistä nyt enemmän kuin äsken. Jotta mä saan siitä sen 80% katteen nyt. Hei, nyt mä rupean rakastamaan sua. Niin. Siis myyntikate 80%. Joo. Vaikka eri toimialojen myyntikatteiden vertailu ei ole mielekästä, saa hyvä myyntikate leijonien korvat hörölle. Yli 75% myyntikatteet saivat leijonat innostumaan. Siitä huolimatta, että leijonilla on tunnuslukujen suhteen omat vankkumattomat sijoituskriteerit, onnistui yksi yritys venyttämään Väisäsen periaatteita. Ja Jari, mitä minä olen sinulle opettanut? Kim Väisänen on opettanut minulle 2 asiaa. Älä sijoita ideaan, äläkä koskaan sijoita yksin. Mutta jos Kim sallit, niin periaatteet on tietenkin se ohjaava työkalu, mutta niistä tehdään poikkeuksia. Jos et riskeeraa, et juo champagnea. Ja teidän porukka. Sinä olet nyt kammiolla ja pysyt siellä. Tulee. Hyvä pojat. Nyt teidän pitäisi pystyä puolustamaan sikamaisen törkeän korkeata valuaatiota. En mä tiedä, onko se sikamaisen törkeän korkea. Joo, se on. Se on. Koska totuus on se, että jos oletetaan, että teillä on 200 tonnia liikevaihto, niin me olettaisiin, että teillä pitäisi olla niin 0 perässä. Niin sitten voitaisiin alkaa puhua noista valuaatioista. Mun pitäisi olla melko sekaisin, että mä maksasin siitä lähemmäksi 1,5 miljoonaa. Mä en missään tapauksessa tässä mukana. Kiitoksia. Kiitos. Valuaatio on liian kova siihen, että vielä ei ole yhtään liikevaihtoa, ei ole vielä mitään varmuutta siitä, saadaanko tätä myytyä, niin sen takia mä en ole mukana. Kiitos. Nyt mun pitäisi uskoa sun ja Oskarin energisyyteen, että tämän firman arvo on 3 miljoonaa. Valuaation määritys. Liian korkea valuaatio oli kompastuskivi monille yrittäjille. Kun määrität yritykselle arvoa, ole valmis myös perustelemaan, miten päädyit valuaatioon.
On hyvä olla tietoinen myöskin laskutavasta, jolla leijonat laskivat yritykselle valuaation omissa papereissaan. Jos mä laskin oikein, niin sun kate on 1,80, valmistuskustannus 1,50, eli se myyntihinta ulos on noin 3,30. Jos mä vaikka myytäisiin se 80 000, niin kokonaisliikevaihto olisi 250 000 euroa. Ja sitten jos se firma tekisi 10% voittoa ja semmoinen normaali yrityskauppakerro on vaikka 6, 25 000 kertaa 6 on 150 tonnia, eikö? Niin tämän yrityksen arvo niin kuin tämmöisellä normaalilla arvonmääritysperusteella olisi niin kuin 150 000 euroa. Siinä hyvässä keississä. Niin, silloin mä oon myyty aika monta boksia Pohjoismaihin ja nyt meille kaupataan niin kuin valuaatiolla 400 000. Siinä on niin kuin 1:3 epäsuhta. Niin luuletko sä, että se voisi olla meille leijonille ongelma? Tämä yrittäjä poistui tyhjin käsin, joten korkea valuaatio taisi olla ongelma. Laskennallista arvoa korkeampi valuaatio voi olla perusteltavissa esimerkiksi jo tehdyillä sopimuksilla tai aiempien rahoitusten valuaatioilla. Liian korkean valuaation lisäksi myös liian suuret tiketit eli pyyntisummat koituivat yrittäjien kohtaloiksi. Sitten tästä 300 tonnista, niin tämä on mun mielestä niin kuin harmi, te ette ole ainoa, täällä on ollut muitakin, mutta liian isoja tikettejä. Jos te olisitte pyytänyt vähemmän, niin olisin ollut mukana, mutta tällä kertaa en ole, kiitos. Kiitos. Suurin ohjelmassa nähty tiketti oli 100 000 euroa. Opittakoon tästä, että ei keulita niiden pyyntisummien ja valuaatioiden kanssa. Kuitenkin yksi pätevä peruste firman valuaatiolle voi olla timanttinen tiimi. Siivittäköön tämä lausahdus meidät seuraavaan aiheeseen. 150 pyynti, 1,5 miljoonan valuaatio, niin olisi ollut kaikki mukana. Kyllä. Koska ihmisiinhän tässä sijoitetaan. Ihmisiin. Saanko kysyä, että minkälainen tiimi? Minä yksin. Yksin. Siis aivan kaikki minä yksin. Ainoastaan kirjanpitäjä on ollut. Sä oot siis suunnitellut tämän pakkauksen, Kyllä. etsinyt jostakin tekijän, Kyllä. teetättänyt ne, Kyllä. postitat ne, Kyllä. kaikki mahdolliset. Kyllä. Sä oot niinku all in. Sä oot ottanut Kyllä. lainaa ja nyt sun pakko onnistua. Kyllä. Mä ihailen tuota asennetta. Kiitos. Teettekö te tätä kokopäiväisesti vai oletteko te töissä? Vielä toistaiseksi me ollaan töissä. Joo. Mutta tahtotila on kova, että me voitaisiin antaa tälle niin kuin meidän kaikki aika. Kyllä. Se, että sillä 100 tonnilla ei saa vielä niin kuin tyyppejä luovuttamaan niin kuin sieluaan tälle hommalle. Te jatkaisitte päivätöissänne. Niin se ei kyllä mulle käy. Mä en ole mukana. Selvä kysymys. Te 1,6 miljoonaa tai mitä suunnilleen se valuaatio pyörikään. 1,2. Niin sillä hinnalla mä toivoisin saavani sitten tekkitiimin jo niin kuin sillä hintalapulla mukaan. Mä uskon teihin. Te vaikutatte siltä, että te saatte tämän toimia, kunhan te keskitytte. Että teillä vapautuu ihan äärettömän paljon kaistaa, kun te ette ole siellä maalaamassa. Ja te tarvitte niitä kodinomistajia, te tarvitte niitä rakennusalan yrittäjiä, niin mä en tiedä, miten teillä on tällä hetkellä prosessit, mutta ottakaa niin kuin omat roolit, että kumpi haluaa tehdä sitä asiakashankintaa sille, kelle tätä myydään. Ihmisiinhän tässä sijoitetaan, totesi Kim Väisänen. Ihmisiin, jotka ovat myyneet sielunsa yritykselle. Ohjelmassa nähtiin useampikin omistautunut yksinyrittäjä, joka onnistui saamaan rahoituksen, mutta bisneksen kasvaessa heidänkin todettiin tarvitsevan ympärille hyvin roolitetun tiimin. Jos kyseessä on softafirma korkealla valuaatiolla, oli toivottavaa, että yrityksessä on jo mukana tekkitiimi. Leijonat haluavat huippuyksilöitä, mutta myös henkilöiden väliset suhteet merkkaavat. Ihmissuhteiden kariutuminen pienessä yrityksessä on riski, jonka leijonat tunnistivat. Mutta entäs sitten tulee banksit, että ei olekaan enää yhdessä, mitä käy firmalla? Miltä on tuntunut olla yrittäjänä yhdessä pariskuntana? Riiteleekö nämä siskot keskenään? Ja jos saan kysyä, niin miten tämä business sujuu sen parisuhteen jälkeen? Potentiaalisesta riskistä huolimatta, kyllä yksi pariskuntakin sai diilin. Siirrytään tiimistä seuraavaan aiheeseen, tuotteeseen. Tarve on ihan ilmeinen, mutta tuote mun makuun todella kesken. Tämä on erittäin varhaisen vaiheen juttu. Tässä on nyt vielä se ongelma, että tämä on niinku, teekö peltiä ja hitsipilli. Ja
sitten lähdetään tekemään. Et se on niin kaukana siitä tuotteesta, että teollisesti rakennetaan. Onko tämä applikaatio pitkälle tehty, kehitetty, valmis? Meillä on tällä hetkellä niin kuin verkkosovellus, se mihin me haetaan myös rahaa, on se, että pystyttäisiin sitten tekemään sovelluspohjainen, niin kuin mobiilisovelluspohjainen. Kauanko te olette rakentunut tätä palvelua? Onko se jo saatavilla? Joo, juuri tälle päivää puskettiin. Niin kuin... Nyt on livenä? Joo. Mille alustoille se on tulossa nyt julkaisussa? iOSille ja Androidille. Eli se ei ole natiivisovellus? Ei ole, hybridi. Valitettavasti en... Se oli nopea. Mun mielestä kannattaa yleensä julkaista se toinen alusta vasta siinä kohtaa, kun ihmiset repii sen käsistä. Yhtä poikkeusta lukuun ottamatta kukaan yrittäjä ei pitsannut pelkkää ideaa. Kaikilla oli vähintään prototyyppi tuotteesta. Leijonien halutessa nähdä liikevaihtoa on luonnollista, että myös tuotteen on hyvä olla valmis markkinoille. Tuotteilla, jotka olivat kaukana kaupallistamisesta, ei tehty kauden aikana yhtään diiliä. Toisaalta Elias nosti esiin, että alkuvaiheessa liika tuotekehityskään ei ole järkevää resurssien käyttöä. Ohjelmassa kuultiin muitakin Eliaksen ajatuksia tuotekehityksestä, joihin kannattaa keskittyä. Hiljennytään kuuntelemaan Eliaksen oppeja nopeasta markkinoille menosta. Moikka leijonat! Me olemme Inlisol, terveysteknologiaa ikäihmisille kehittävä startup-yritys. Teillä kaikilla on varmasti kokemusta tilanteesta, jossa yksin asuvan ikäihmisen itsenäinen asuminen ei ole enää turvallista. Tämä tuo huolta arjesta selviytymisestä sekä pelkoa kodin menettämisestä. Olemme 2 vuodessa kehittäneet ratkaisun, jonka avulla pystymme havaitsemaan henkilön päivittäisen aktiivisuuden, mahdollisesti kaatumisen. Eikö se on vähän niin kuin tutka? Se on tutka käytännössä. Jos niin kansanomaisesti puhutaan niin tämmöistä kaikuluotaimesta, tämä on hyvin kehittynyt kaikuluotain. Tulevaisuuden itseohjautuvat autot perustuu tällaiseen vastaavanlaiseen teknologiaan. Eikö niitä olisi komponentit olisi halvempia, eikö niissä olemassa? Meillä on ääni ja kuva, kameroita vaan seinät täyteen. Ja... Loppujen lopuksi sitten kun ruvetaan puhumaan henkilönä minusta, niin halutaanko me niitä kameroita oikeasti kuitenkaan kotiin? Ja kameralla toistaiseksi ei pystytä mittaamaan sydämenlyöntejä ja hengitystä esimerkiksi. Mä olisin lähestynyt tätä eri tavalla kuin te. Mä olisin ostanut läjän kameroita ja sensoreita ja tehnyt vaan sen softalla. Ottanut ihan hyllystä kaikki, mitä ikinä irti lähtee ja tehnyt sen toimimaan. Ja 2 vuodessa, jos ei saa toimimaan sitä systeemiä, niin sitten on ollut liian hidas. Se tässä mulla on ongelma. Te olette 2 vuotta tehnyt ja te ette ole vielä saanut toimivaa järjestelmää. Mulle tulee vaan siitä mieleen, että on hirveästi kokkeja ja hirveän niin kuin epämääräinen, mikään ei etene. Et siinä kohtaa, kun tehdään tuotetta ja on visio, niin perkele laput silmille, ei katsota sivuille, ei puhuta asiakkaille. Se on niin kuin vaan distraktio. Sä vaan teet ihan saatanan kovaa sen, että saat sen ekan tuotteen valmiiksi ja se on markkinassa. Sen takia mä en ole tällä kertaa mukana. Kiitos. Sä muuten Elias, sä jumalauta ymmärrät teknologian ja kaupallistamisen välisestä yhteydestä. Mikä on teidän pääbisnes? Tämä on siis vähän sillisalaatti. Tässä on vähän kaikkea. Teillä on järjestelmää, te haluatte ottaa materiaaleista, teillä on hirveästi, kelle te myytte. Teiltä puuttuu fokus. Mua hämää se, että mä en tiedä, että jos tätä markkinoidaan, että onko tämä eläimille vai tätä ihmisten laastarituotetta. Että mä en näe, mikä se on. Sen takia mä en ole mukana. Mä oon vähän samaa mieltä, että tässä vaiheessa pitäisi olla pikkasen pidemmällä ja ehkä jotain aiesopimuksia tehty. Tiedettäisiin, mihin lähdetään myymään, mutta se on ehkä pikkasen hukassa vielä, että mihin myydään ja mistä lähdetään. Et nyt siellä oli yksityisiä ja siellä on hoivakoteja, siellä on sairaalaa, kotisairaanhoitoa ja muuta. Et jotenkin sitä pitäisi niinku selkeyttää. En ole mukana, kiitos. Mä tykkään tästä ajatuksesta, mutta mulla on jotenkin siis äärettömän vaikea hahmottaa, mihin tätä saa myytyä, koska tätä on niinku tosi vaikea myydä kotitalouksille. Kuntosaleillekaan en välttämättä näe, että kovin herkästi ostetaan. Mä en ihan saa kiinni, mihin tätä pystytään niin kuin kannattavasti ja hyvin myymään, niin sen takia en ole mukana. Kiitos. Liiketoimintamalli tulee olla selkeästi mietittynä. Tiedä, mikä on sinun core business, kuka on asiakkaasi ja pidä fokus niissä. Mä en jotenkin saa kiinni siitä ansaintalogiikasta. Kun sitä ei oikein ole. Sitten kun tämä olisi vaan kalliimpi niin kuin suoraan, nyt mua häiritsee tämä ja mua häiritsee tämä hinta. Tämä myydään liian halvalla, siihen tulee liian paljon tavaraa mukana, se tuodaan, viedään se joka kuluja, että tämä ei voi olla business. Siitä johtuen mä en ole tässä mukana. Myös ansaintamalli tulee olla yksinkertaisesti selitettävissä.
Mistä raha tulee ja kuinka paljon? Tuotteen tai palvelun hinnoittelu on tärkeää, älä pyydä liikaa, mutta älä myöskään liian vähän. Muistetaan, että hyvä myyntikate herättää kiinnostusta, johon hinnoittelulla on välitön vaikutus. Liiketoiminnan on oltava myös skaalattavissa ja markkinoiden koko tarpeeksi suuri. Ja mä olen vähän niin kuin Eliaksen kanssa sama, että markkina on vähän pieni. Ja se on itse asiassa aika kilpailtu, siellä on kaikkia mastermarkkeja ja kaikkia muuta. Mä en ole mukana. Tiedätkö Mari, se markkina Suomessa, 250 muotikauppaa, se on tosi pieni. Mä olisin halunnut tietää, että jos olisi ollut joku liiketoiminta olemassa jo ja miten tämä skaalautuu. Siis haasteenahan tästä tulee, että ei ole yhtä monta Johanna Virolaista, niin kuin, jotka voisi tehdä tätä. Mulla ei tule selkeästi tästä sitä liiketoimintamallia, millä tästä saataisiin niin kuin toimivaa bisnestä. Kannattaa kansainvälistyä siinä kohtaa, kun sä haluat niin kuin toisintaa jonkun onnistuneen markkinan. Aluksi täytyy saada niin todistettua, että joku markkina toimii. Joku markkina on oikeasti järkevää liiketoimintaa ja sitten vasta avata se toinen. Tämä täytyy saada ihan erilaiseen lentoon Suomesta ja liiketoiminta, että mä sanoisin teille, että teidän kannattaa lähteä laajentamaan tästä muualle. Tällä hetkellä mun on vaikea uskoa, että siitä tulee semmoista toisinnettavaa, järkevästi skaalattavaa liiketoimintaa ja sen tekemään mukana. Näimme Leijonien kommentteja sijoitusvalmiin yrityksen ominaisuuksista. Vedetään vielä lopuksi yhteenveto videon opeista. Ohjelmassa nähtiin yrityksiä eri toimialoilta. 32 yrityksestä 10 sai yhden tai useamman leijonan sijoittamaan yritykseen. Kokonaissijoitukset vaihtelivat 15 000 aina 200 000 euroon asti. Ohjelmassa rahoituksen ulkopuolelle jääminen ei suinkaan tarkoita, että yritys olisi kelvoton. Idean on puhuteltava sijoittajaa, ja sijoittajan osaaminen on hyvä myös vastata yrityksen osaamistarpeita. On siis löydettävä se juuri sinulle oikea sijoittaja. Sijoittajilla on omia henkilökohtaisia sijoitusperiaatteita, mutta jos yrityksesi täyttää nämä seuraavat 5 ominaisuutta, ovat onnistumismahdollisuudet varmasti paremmat. Tuote. Tuotteen on hyvä olla tarpeeksi valmis myytäväksi asiakkaille. Myynti. Kun yrityksellä on maksavia asiakkaita, se todistaa, että tuotteelle on myös kysyntää. Liiketoimintamalli. Tiedä kenelle myyt, mistä raha tulee, paljonko tuote maksaa ja paljonko sen valmistus kustantaa. Valuaatio. Valuaatio on määritetty niin, että pystyt perustelemaan sen. Tiimi. Rinnallasi on parhaat ja sitoutuneet henkilöt vision saavuttamiseksi. Kuten Leijona Luolastakin huomasimme, kaikki yritykset ovat erilaisia. Kannattanee kuitenkin harkita, että keskittyisit näiden 5 ominaisuuden täyttämiseen ennen kuin panostat kaikki voimavarasi rahoituksen hakuun. Tälle tasolle nopeasti pääsemiseksi suosittelen perehtymään Lean Startup-metodiin. Kiitos ja vamos!